Tietotekniikan insinööri voi valmistua koodaajaksi, testaajaksi tai sitten projektinjohtoon. Mä oon tehnyt harjoittelut OP:lla. Mä oon ollut testaajana ensimmäisen vuoden jälkeen ja sen jälkeen mä oon ollut 2 vuotta koodaajana. Se on kyllä opettanut tosi paljon. Oppii käytännössä tekemään niitä oikeita hommia. Koodaaminen mua kiinnostaa sen takia, koska siinä vaaditaan logiikkaa ja päättelykykyä. Siinä periaatteessa taivas on rajana. Opinnoissa mut yllätti se, että kuinka käytännönläheistä on, että me oikeasti tehdään asioita. Me ei lueta pelkästään kirjasta juttuja, vaan me oikeasti tehdään niitä juttuja. Mä oon ollut vaihto-oppilaana Thaimaassa 5 kuukautta. Siellä sai hyvän rusketuksen ja oppi vähän niitä käytännön asioita, miten eri maissa opiskellaan. Ehdottomasti kannattaa. Siellä oppii pärjäämään itse. Lähinnä se, että kasvaa ehkä itse siellä. Aina voi parantua, aina voi olla parempi.